tornin, jonka salaperäinen poika Digimon keisari oli rakentanut Keriaan. En pääse. Pyysinkö minä rangaistuksen? Joe, ois... Komamon. Tänään on kuulemma matematiikan pistokoe. Ei kai, voi ei. No. Niin, mitä? Ai mitä? Et kai sinä lähde, tulethan sinäkin sanastelu... Mikä ihme, Kendo? Mentu! Kotiin! Mitä sinä teet? Tuollaista keino on. Sinunkin digi siis hälytti vai? Karkkia! Tällaista Karkkia! syödään. Täällä! Kyllä, olen huolissani Pokemonista. Fiori! Kaikki okei, Hikari. Mutta missä Mamon on? Joe! No Mamon! Joe, Koeta kestää! sinä tulit. Olemme erossa! Tentomon sanoi, että saa sinun ja ystävisi yhteyden Tentomon avulla. Aivan! Siinä on kyllä tosi vaikea kaata. Tupsia mukaan. Nyt se on valmis. Mene lujaa! Mitä? Onko tuo lumiukko? Niitä on paljon! Ihanaa! Rankasti! Hypätkää! Hypätkää! Minä menen! No, lähdetään takaisin. Pitäisikö kokeilla uusi formo? No! Vastaa kun kysytään! Hui.